Tämä on Viini TV, Suomen tekonahkaisin ja kulutusta kestämättömin auton penkin päällysten materiaali. Menossa mukana Arto Koskelo sekä Ilkka Sirén. Ja voi! Tänään on Saksa-aiheena. Meillä on pari mielenkiintoista, no ei ole edes mielenkiintoista, vaan pari edullista huokea valkkaria Rheinhessenin alueelta. Pari kivaa söpöä saksalaista valkkaria, jossa on sellainen pieni tiraus jäännössokeria mukana pehmentämässä niitä kovin teräviä saksalaisia happoja. Mutta ennestetään uutuuksia alkosta. Käsittääkseni Kenderman on nimi. Pakko sanoa heti alkuun, että kun tämän etiketin näkee, mä en tiedä näettekö sitä tänne. Mutta kun mä näen tämmöisen alkon hyllyllä, niin mä juoksen ohi kuuluvaa. Erittäin tylsä etiketti. Mitä oot itse mieltä? No se on. Ja sitten toinen mielenkiintoinen juttu, että jos viinin nimi on Organically Grown, eli organisesti kasvatettu, niin se panee miettimään, että onko siinä mitään muuta ikään kuin matskua siinä jutussa, vai mennäänkö yksinkertaisesti luomuedelle. Ennen kuin käydään maisteluun, niin meillä aina valitetaan, että meidän ohjelmassa ei ole yhtään mitään asiaa. Meillä on tässä pöydällä maailman historia kuvitettu matka läpi historian teos, niin luetaan tästä nyt kappale painavaa asiaa. Valtakunnan jakautuminen ja kalvinismi. Augsburgin uskonrauhan ulkopuolelle jätetty kalvinismi, tai muuten Saksasta, sai myöhemmin jalansijaa Saksan valtakunnassa ja keisarit yrittivät saada uskon kysymyksistä aikaan sovitteluratkaisu. Ensi viikolla jotain muuta ehkäpä. Eikö me lähdetä liikkeelle Classic Rieslingistä, koska siinä on mun mielestä vähemmän sokeria kuin tuossa epämääräisessä Organic Grownissa. Näkyykö se etiketistä? Se näkyy Kluntta Alkon sivulta. Tosiaan, kyseessä ei ole Riesling, vaan Classic Riesling. Joku Saksan tuntija voi ehkä selittää mulle, mistä vitusta tässä on kysymys. Pannaan lasia, testataan. Viini ei ole tosiaan hinnalla pilattu. Eli kun tätä maistellaan, niin pitää ottaa huomioon se, että kyse ei ole todellakaan mistään premium-hintaisesta tuotteesta. Niille, jotka Saksaa ei tunne, niin varmaan tunnetuimpia Riesling-alueita on Mosel ja Rheingau. Ja Rheinhessen on ainakin aikaisemmin olla ehkä kärsinyt pahasta maidesta. Siellä on tullut Liebfraumihin ja kaikkea muuta tämmöistä huokeaa bulkkiviiniä. Mä en tiedä, pelastaako tää yhtään sen enempää Rheinhessenin mainetta, mutta katsotaan. Mä tiedän, että Rheinhessenissä on viimeisenä vuosikymmeninä niin käynnistetty useita projekteja, joissa on pyritty paikallisten tuottajien voimin kohottamaan tarjolla olevaa laatua. Ehkä tää on seuraus siitä tai sitten ei. Tästä tulikin mieleen muuten, mutta mä taisin tavata ton Rheinhessenin kuningattaren, viinikuningattaren viime reissulla. Siitä muuten klippi Viin TV-sivut pistää linkin tuohon alapuolelle. Miss Rheinhessen, the queen of wine. Yes. Okei, mä unohdin nyt maistaa, miltä tää maistuu. Otetaan jälkimausta. Koppi. Ensinnäkin pahimmat painajaiset ei toteudu. Sokeri pysyy hillitysti taustalla ja siinä on mukavaa semmoista kirpsakkaa ominaisuutta. Tietty aika puhdaspiirteinen maku. Suoraviivainen ja simppeli viini, joka ei aiheuta musta ärtymisreaktiota. Yeah, what he says. Joo, pitää sen verran beesata, mutta mun mielestä tuossa saisi olla ehkä vieläkin enemmän tiettyä ryhtiä niin kuin hapokkuuden osalta. No aika paljon tässä itse asiassa saisi olla enemmän painoa hedelmässä ja kompleksisuutta ja vaikka mitä. Tää on nyt niin hyvässä kuin pahassakin viini, jota voisi kuvata nimikkeellä salaattiviini. Se on muuten vittu siis semmonen titteli, että oksat pois, salaattiviini. Se on jo niinku alempi kategoria siitä kuin että juo sellaisena yksinä. Anyway, tää ei oo niin paha kuin mä olisin olettanut. Mä olin ennakkoluuloinen, mä myönnän avoimesti. Mä paan peukun sivuttain ja sanon, että kunnolla jäähdytettynä, niin mikä jotte? No mun on pakko sanoa, että kyllä tää menee siltikin tommosen happovesikategoriaan. Kyllä tässä kivaa semmoista pikkuaromia, vähän sokrua löytyy. Että tätä dokaa, niin kuin sanoit, niin ei yksinään vaan salatin kanssa, jos niin kuin on oikein yksinäistä. Jos pitäisi niin kuin tiivistää tämä homma, niin mä sanoisin Ilkka, että tämä on niin sanottu kuvaajan viini. Tässä repussa on vielä tilaa. Okei. Nyt siirrytään sitten tähän legendaarisen Organically Grown viiniin. Rypälilaikeesta ei ole mitään hajoa. Itse asiassa mä luntaan rypälilaikkeet sulle. Mutta samalla kun sokerimäärä kasvaa, niin rypälilajikkeiden määrä kasvaa. Tarjolla on legendaarista Müller-Thurgauta, Silvaneria, Scheurebeä ja Rieslingiä. Eli siellä on tirauslaaturypälettä seassa ja kaikki muunkin loppujen lopuksi sitä itseään. Müller-Thurgau on niin kuin esimerkki sellaisesta rypälestä, jota mä aina jaksan dissata. Mä en koskaan väsy siihen. Siitä on vaan mahdoton tehdä oikeasti laadukasta viiniä. Ylipäätään siitä tulee semmoista vähän vetistä, hapokasta viiniä. Jostain syystä siellä Etelä-Saksassa on aika paljon viljelty
katsotaan, miten se käyttäytyy tässä lasissa. Mutta kyllä siis se on hauska, kun jengi yleensä just se keskustelu, mikä on käynyt, että mainitseeko etiketissä pelkästään sen spesifin alueen, missä se tehdään vain rypelen laikkeita. Ja tässä ei ole tehty kumpaakaan. Tässä on mainittu vaan, että se on tehty luomurypäleistä. Ja olisiko tämä sitten sitä viherpesua parhaimmillaan tai pahimmillaan? Saattaa olla. Paletilla on Glass Grisingin enemmän aika paljon kukkaisuutta. Sokeri tuntuu semmoisena hieman liisterimäisenä viskositeettinä maun loppupuolella, mistä mä en hirveästi kyllä syty. Mutta jälleen kerran tämä puhdaspiirteinen viini, jossa ei hirveästi, sillä ei paljon mitään asiaa, mutta se ei ikään kuin onnistu suututtamaan. Niin siis tässä... Mikä jakso? Haluisit sä, että se melkein suututtaisi sua enemmän? Tosi miellyttävä. Välillä pitää juoda näitäkin viinejä, koska näitähän Alkosta pitkälti ostetaan. Muistaakseni 95% valkoviineistä on alle 10 viinejä. Tässä on tämmönen... Meidän kaltaiset viinisnobit ehkä rupeaa pikkasen marisemaan, mutta kyllä alle 10 hyvä lähteä. Tämä on tämmöinen niinku hakunamatata viini taas. Tässä niinku löytyy tuommoista niinku trooppista hedelmää ehkä enemmän kuin sallisia. Sitten se on tuommoinen crowd pleaser. Vitun tylsä. Hävetkää. Ja miksei meillä ole sylkkukuppia, kun kerrankin sitä tarvitsisi? En mä tiedä, se on ihan. Okei, juodaan ensi kerralla jotain missä parempaa. Missä Raineri heittää? Parempaa toivon mukaan ja pannaan hammakorkkiin. Haluatko sä Dracula pilkkiä? Mielellään. Kiitos. Moro. Moro.